Mikä sen kertomus tapahtuu? Kertomus, jos se ei enää voi tulla enkä sille. Tämä on kiitoissa vaan tänne. Joo, se on hyvä. Mitä sitten? On näkin levelle. On näkin ehkä levelle. On tuossa mäkissä. On tuossa mäkissä. Tuossa on ketjun päällä. Sitten on juuri. Leo, mit lähti? Tiet mi? Tuu dead. Tuu ei teki stelvissä. Mitä? Onko se ruokaa? Sämme militaan suuntulla pitkällä. Tere.